Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 10. The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelujaksoa. Ja ai vitsi, hei, viime kerrasta onkin keulkaa kulunut jo jonkun verran aikaa. Mä oon yksinkertaisesti vaan melkein kerkesin jo unohtaa tämän koko läpipelun olemassaolon, mutta joo, jatketaan nyt kuitenkin pidemmittä puhetta siitä, mihin viimeksi jäätiin. Me ollaan täällä Forbidden Woodsilla, ja viime kerralla me saatiin tää boomerangi haltuun, jolla on oikeasti tosi kätevä heitellä asioita. Mä en oo ihan varma, mihin kohtaan mä lopetin viimeksi, joten mä tulin vaan tänne samaan paikkaan, jossa mä olin, koska me saatiin täältä tää boomerangi unlockattua. Ja nyt lähdetään sitten tutkimaan, että mitä täällä Forbidden Woodsilla on meille tarjottavana. Ja siis oikeasti mä oon tosi pahoillani siitä, että Wind Wakeria ei olekaan tainnut nyt ihan hetkeen tulla, koska siis mä oon tuon Lego Indiana Jones 2 parissa viettänyt niin paljon aikaa, että tää on vähän vaan meinannut valitettavasti jäädä, mutta nyt tehdään siihen asiaan muutos. Mä en ollut ihan tosiaan varma paikasta, niin mä tulin tuonne, josta me lopetettiin äsken, mutta mä väittäisin, että tää näyttää nyt oikeammalta paikalta. Täällä on nimittäin paljon asioita, joita meidän pitää ekaksikin tällä boomerangilla katkoa. Mutta joo, tosiaan, jos ihmettelette tässä videossa facecamin puutetta, ootte varmaan tottuneet siihen, että mulla aina on facecami, ja se kyllä yleensä joo on, mutta tällä kertaa on semmoinen tilanne, että mulla ei ollut valitettavasti justinsa tällä hetkellä tuota kameraa saatavilla. Mä en oo varma, onko meidän puhunut tuosta kamerasta, mutta mullahan siis tosiaan, mä käytän mun facecamin niin kuin nauhoittamisen järjestelmäkameraa. Mulla on Canon EOS 650D-niminen järkkäri itellä, jolla mä oon tavannut nauhoitella mun kaikki videot. Ja tosiaan, sitä ei nyt tällä hetkellä, siitä oli akku loppu. Me oltiin tosiaan, tää on siis nyt hiihtolomalla, vielä Lapissa, siis asun Rovaniemellä. Meillä on ollut nyt tää viikko 10, en minä muista tän viikon numeroa, mutta kuitenkin meillä on nyt tää viikko ollut hiihtolomaa. Ja nyt sitten tänään on lauantai, kun mie nauhoittelen tätä, ja täältä saadaan joku aarre. Mä en ollut itse asiassa yhtään varma, kuuluuko mun tännekään tulla, mutta ainakin täällä on testejä, joten mä voisin olettaa, että mun pitää tulla. Me saatiin Joy Pendantti. Mutta joo, tosiaan, niin meillä oli muu perhe vielä ylläksellä vähän mua pidempään, niin meikäläinen ei nyt sitten kerennyt ja heillä oli siis kamera siellä mukana, niin mä en nyt kerennyt ladata sitä tässä välissä vielä, joten tässä videossa ei nyt ole sitä facecamia. Vieläköhän mä voisin sönkyttää pikkasen enemmän, ehkä te kaikki tajusitte. Ja mä itse asiassa mietinkin, koska mä tulin tuota alareittiä, niin tämän vekottimen pystyy nyt varmaan jotenkin viskaamaan irti, kuten näkyy, se lensi kovaa kyytiä sinne. Ja mä nyt luulisinkin, että tuolla on se meidän seuraava paikka. Mutta joo, tosiaan, vielä jos tuosta kamerasta jotain, mä itse asiassa otan tän lentolehtisen saman tien, jotta mä en kuole. Mä en pidä näistä Linkin äänähtelyistä oikeastaan yhtään. Mutta niin tosiaan, vielä tuosta kamerahommasta sen verran, jos mä nyt saisin puhua loppuun. Ei oo tosi eka kerta, kun meikäläinen läpättää täällä ihan olemattomia ja sitten hukkaa sen, mitä oli alun perin sanomassa. Mutta tosiaan, jos täällä on enemmän kamera-ihmisiä, jotka siis ymmärtää videokuvaamisen päälle vielä muokin enemmän, koska siis meillähän on ollut tuo perheen Canon EOS 650D-järkkäri niin kuin tyyli siitä asti, kun mä olin joku, mitähän mä olisin ollut joku 10-vuotias, kun me saatiin tuo, että meillä on ollut tosi pitkään tuo järkkäri, mutta tosiaan, jos tiedätte jotain hyvää videokameraa, jolla pystyisi just tämmösiä perus facecamia ja mitä nyt kaikkia muita videojuttuja niin tekemään, niin ehdotelkaa ihmeessä. Mä oon miettinyt Canon EOS M50, ja sitten mä kattelin myös Sonyn A500 vai 5000. Okei, mä en ehkä edes sano sitä nimeä, koska sitten mä sanon sen kuitenkin vaan väärin, niin se ei oo. Sitten mä vaan nolaan itseni, että täällä on tällainen kameraa käyttävä tubettaja, joka ei edes oikeesti ymmärrä kameroiden päälle yhtään mitään. No ei siis, kyllä mä niinku jotain tiedän kameroista, mutta mä en oo vaan siis niinku, mä oon aina vaan tottunut siihen, että mä puhun pelkästään ruudulle, mutta nyt kun mä oon viime aikoina ruvennut pitämään facecamia enemmänkin mukana, niin on sitten tullut tietty ajankohtaisemmaksi, että voisi sellaisen ihan kunnollisen kamera ostaa. Ja tosiaan valokuvaaminen, vaikka sitäkin tykkään tehdä, niin se ei ole niin oleellinen asia, että mieluummin mä sitten nauhoittelen näitä ihan perusvideoita sillä. Koska mä oon miettinyt, että mä saattaisin joskus näiden pelivideoiden lisäksi vääntää vähän semmoista niinku IRL-settiäkin, että nauhoittelen omasta elämästäni asioita ja mitä kaikkea vastaavaa. Saa nähdä, mutta sitä varten pitäisi tosiaan sitten se kamera vaan ostaa eka itelle. Ja eikö nää kysymykset tuhoutunutkaan, vai pitääkö mun vaan bumerangittaa ne kuoliaksi? Ja tosiaan mä luen ihan justin se kommentteja, ja siellä olikin tullut tähän meikäläisen taistelusydeemiin liittyen aika paljon palautetta. Mä menen vaikka tänne seuraavaan paikkaan, tuolla näkyy joku testi.
Tässä välissä on hyvä pysähtyä lukemaan kommentteja. Nyt tulee aika pitkä kommentti, joten mutta mä luen tämän kokonaisuudessaan. Täällä oli pelitietäjä kommentoinut mulle pari elämää helpottamaa vinkkiä tähän peliin. Käytä aina tappeluissa lukitusta. Voit väistellä vihollisia, jos on lukitus päällä. Joo, siis tuo lukitushomma on semmonen, että mä aina vaan meinaan unohtaa sen, mutta kyllä, sitä täytyy käyttää. Muistaakseni sun pitäisi nähdä kaikki mun oppimat Wind Waker-musiikit Wii U Gamepadista. Elikkä siis, tuo on hauska juttu. Mä itse asiassa testasin tuota offscreenillä ja kyllä se toimii. Jokaisessa Zelda Dungeonissa on minibossi, jolta saa yleensä dungeon itemin, ja sitten on myös bossi, joka on dungeonin viimeinen bossi. Ja Wikipedian mukaan nämä merisiilet ovat nimeltään Moth. Se urchin, mitä meinaat, on vissiin sea urchin. Okei, anteeksi, mä en osaa lausua. Ja niitä on Wikin mukaan vain Legend of Zelda Link's Awakeningissa ja Legend of Zelda's Four Swords Adventureissa. Sellaista palautetta oli tullut meikäläisen pelaamisesta, mutta joo tosiaan, ja ne merisiilit, joista mä puhuin, niin olikin noita pieniä olioita, joita just äsken oli. Mutta joo, käydään hakemassa tuolta meille itemi, ja mä luulisin, että me ollaan oikeassa suunnassa, koska täällä on tosi paljon avaamattomia chestejä. Mä saatiin yellow rupees. Musta vaan tuntuu, että mulla on edelleenkin 500 maksimimäärä rupiita tuossa mun tuota... mikäs siellä on? Siellä on tuommoinen mustekala. Mustekala voi kyllä nyt valitettavasti lyödä vaikka ikävästi päänsä. Anteeksi nyt vain, mutta minä en pidä mustekalasta. Ja hei, mä luulisin, että mä keikkaan, mitä tässä pitää tehdä. Mun ei pidä käyttää tuota, vaan mun pitää käyttää boomerangista. Mun pitää, hetkinen, otetaan tuolta yytä. Anteeksi, sitä mun piti painaa. Ja nyt me heitetään tuo alas tuolta, eikö vaan? Mä menen vielä toiselle puolelle, niin mä saan katkottua nuo loputkin tuota. Pyynnökset tuolta. Mutta joo, siis mä kyllä, siis mä oikeasti hämmentää, kun mä puhuin siitä, että mä en ole nyt hetken tätä Wind Wakeria nauhoitellut, niin se oikeasti ihmetyttää mua, koska siis mä kyllä yleensä, niin kuin kaikki ne pelailut, joita mulla on sillä hetkellä käynnissä, niin mä myös ihan aktiivisesti niitä pelaan. Ei, mä en ajatellut hukkua. Sano, että tästä pääsee, koska jos ei pääse, niin mä hukun. Jahan, nyt mä hukun tänne, koska tää Link ei tietysti pysty hyppäämään tämmöstä yhtä saakelin. Siis voi että mua ärsyttää tämmönen. Toivottavasti tää peli ei heitä mua kovin kauas. Mä en tiennyt, että tuohon hukkuu, jos niinku joutuu tuonne veteen. Niin mä nyt toivon, että mä saan aloittaa edes tästä samasta huoneesta. Onko se joo, on se tämä hyvä? Koisi että oikeasti tosi tyhmää tuommoinen. Ois siinä jossain saattanut olla semmonen nousemiskohta, mutta mä en ainakaan itse nähnyt sitä. Joten sovitaan, että sitä ei siinä ollut. Ja nyt sitten mä hyppään ihan varalta tämän kanssa tänne. Ja nyt sitten me voidaan käydä avaamassa tuo ovi tuolta meille. Niinku tähän malliin. Ihan sama, vaikka mä itse otinkin damakea, kunhan päästään eteenpäin. Tässä Wind Wakerissa on kuitenkin ollut aika hyvin näitä niinku tallennuspisteitä, niin mä luulisin, että tää tallensi meille, kun mä sain tuon oven auki. Mutta joo, siis tää Forbidden Woods. Mä viime jaksossa, ainakin sen kuvaamisen jälkeen, manasin sitä, että onpa muuten hanurista tää koko paikka. Mutta tää on oikeasti tosi mukava. Ja tosiaan niin, ja nyt muistetaan käyttää tätä lukitusta niin kuin opetettiin. Ja siis joo, se on sinänsä paljon kätevämpää, koska se mä en ihan kokonaisesti lukenut tuota pelitietäjän kommenttia. Mut siinä olikin just sanottu, että kun käyttää tätä lukitusta, niin se automaattisesti lukitee meidän niin kuin lyönnit noihin vihollisiin. Niin se on paljon helpompaa tällä tavalla, niin ainakin osuu kaikkeen mihin on tarkoitus osuakin. Ja tuolla on noita lentokukkasia. Eipäs hätäile. Ei ne ollut kyllä mitään lentokukkasia kuin piranjakasveja, oho. Ja ne ei varmaan ole piranhaplänteja tässä pelissä, mutta mä oon pelannut niin paljon Mario-pelejä, että mä kutun noita piranhaplänteiksi. Siinä on toinen, eikö vaan? Hyvä, olihan siinä. Tai ei hyvä, mutta hyvä, että mä huomasin. Lukitus ja heitto. Hyvä, se kaatuu siitä. Kun tätä bumerangia oppii käyttämään, niin tää on oikeasti ihan törkeän kätevä ase, ettei sitten niinku muuta. Siellä on noita merisiilejä. Mä tykästyn siihen merisiilinimeen niin paljon, että mä tutun noita nyt merisiileiksi, vaikka tiedän nyt, että ne eivät taida virallisesti ihan sitä olla, mutta antakaa se minulle anteeksi. Mutta joo, tosiaan tuota, vaikka tätä Zelda Wind Wakeria ei ole nyt tullutkaan hetken, niin siitäkin mä olin puhumassa, sori. Tässä taas näette, mitä mä meinasin sillä, että mä saatan alkaa puhumaan yhdestä asiasta, ja sitten se yhtäkkiä meneekin toiseen, ja sitten taas kolmanteen, ja lopulta mä hoksin, että mä oon selittänyt koko jakson ajan 5 miljoonaa eri asiaa, enkä saanut niinku tavallaan käsiteltyä ensimmäistä käynnistä loppuun. Mutta niin, tästä Wind Wakerista voi saakeli. Tuosta mä pääsin ylös, tuon riittävän matala pinta, eikö olekin? Hyvä on se. Siis se mikä tässä, mä nyt otetaan tähän vielä yksi lisäasia, että varmasti kaikki on ihan perillä, mistä mä olin puhumassa. Se mikä tässä Wind Wakerissa on välillä ehkä vähän ärsyttävää, niin se, että kun siis tää Link ei pysty niinku, tai sä et ite pysty hyppäämään, vaan tää automaattisesti vaan hyppää, niin tuota, välillä käy just tommosta, että niinku, vaikka ei olisi tarkoitus, että putoaa veteen, ja sitten luulee, että sieltä pääsee ylös ja sitten sieltä ei yhtäkkiä pääsekään. Niin se on kyllä siis tosi ärsyttävää, kun tässä on mun mielestä liian vähän tommosia tarttuvapintoja, siis varsinkin just tuon veden kanssa.
Mä en toki tiedä, että onko se vaan minä vai onko, tai niin, voi paljon olla mahdollista, että mä oon vaan huono pelaamaan tätä, ei kai siinä, mutta minkäs tekee. Ja tuota mä luulisin, että mun täytyy nyt ekaksi mennä tänne alas, koska me saadaan tää paikka auki täältä. Ainakin toivottavasti me saadaan tää auki. Mä voin varmaan ainakin boomerangilla heittää tuota kaveria. Se ei kyllä hetkahtanut mihinkään. Eikö hei, niin nyt mä tietysti mun pitää heittää se pommi. Eli mennäänpä kyykkyyn, mikäs nappi se taas olikaan. Mikä nappi tässä oli kyykkyyn meno? Apua. Katsotaan kauan, kun mulle kestää löytää se. No ei ollut kyllä tuokaan. Mitä mä en oo vielä kokeillut? Joku takanappi. Ei R. Ei Z. No niin, se oli Z R, eikö ollutkin. Eikö ei se ottaa vaan kilmen siitä. Link, miten sä meet kyykkyyn? Apua. Risti alaspäin. Ei Wind Waker. Ei Wind Waker. Että mä oon surullinen tapaus tän pelin kanssa. Miten mä menen kyykkyyn? Hyvänen aika. Menen nyt kyykkyyn, läski Link. Anteeksi. Ei. Siis mikä nappi se oli? Pitääkö mun vaan bindaa jostain noita tavaroita pois? Ei. Mistä mä näen? Apua. Pääsenkö mä näkemään asetuksista mun kontrollit? Hyvänen aika. Controller ei. Ei. Hyvänen aika. Oottakaa. Miten mä menen kyykkyyn tässä pelissä? ZR Crouch. No nyt. Äsken ei kyllä tasan. Oliko mulla sitten vaan kilpi kädessä? No voi olla. No mutta kuitenkin. Siitä mä olin puhumassa ennen kuin mut taas keskeytettiin, kun mä itse osaan pelata. Niin sitä olin tosiaan sanomassa, että kyllä tuun nyt yritän vähän säännöllisemmin tätä Wind Waker-pelailuakin nauhoittaa. Että siis kaikki ne pelailut, joita mulla on aina yhtä aikaa käynnissä, niin mä kyllä tahon edistää niitä niin kuin tasaisesti. Ja sen takia moni on myös kysynyt, että voisitko tehdä siitä ja siitä pelistä läpipeluun. Niin siis tavallaan joo voisin, mutta mä kuitenkin tahon, että jos mä niin kuin aloitan läpipeluun yhdestä pelistä, niin mä sitten myös pelaan sen loppuun. Ja useimmiten sen takia mä tykkäänkin tehdä sille, että mulla on niinku tavallaan vähemmän läpipeluita yhtä aikaa käynnissä ja mä voisin panostaa niihin kaikkiin. Ja tosiaan toinen, jonka perään on kovasti kyselty, niin on toi Overcookerin läpipelu Apetsin kanssa. Niin katsotaanpa, mä voisin vinkkaa Apetsille siitä, että jos me saatais taas jossain kohin nauhoiteltua sitä vähän sen lisää. Tässä tosiaan Rovaniemellä alkaa hiihtolomaan jälkeen meillä lukiolaisella etäkoulu, niin se voi edes auttaa asiaa vähäsen, että sitten kun on etäkoulua, niin on ehkä pikkasen enemmän aikaa käytössä siihen videoiden nauhoittamiseenkin, jos me saatuttais Apetsin kanssa kerkeämäänkin nauhoittaa, koska Overcooker on kyllä ihanaa pelattavaa, ei siinä yhtään mitään. Ja tosiaan, siitä voi aina olla varma, että siis jos mä aloitan läpipeluun niin kuin jostain yhdestä pelistä, niin mä kyllä sitten myös pelaan sen loppuasti, että tälle kanavalla mä en tuu tekemään semmosia, että mä niin kuin aloittaisin läpipeluun, mutta en sitten koskaan meniskään sitä läpi asti. Ja hei, nyt mä sain tuon testin tuolta. Lähtisiköhän, Link, missä sä oikein roikut? Hieman bugii, vain ei. Eiku, siihen pääsikin päälle, okei, lol. Ja tämäkö ei nyt halua mitenkään aueta tää ovi. Aha, meidän on vielä kerran lennettävä sinne ylös, no eipä mitään. Mutta joo, tosiaan. Nyt mä niinku huomaan tän jo itekin, että mä en enää edes tiedä, mistä mä olin puhumassa. Se oli hyvä, kun joku katsoja oli joskus kommentoinut, että sä oot niin selkeä puhumaan, niin se on niin kiva kuunnella, kun sä aina tiedät, mistä sä puhut, niin tuota voitte linkkaa tämän videon, tai jos sattuu tää kyseinen katsoja näkemään tämän videon, niin mahdollisesti olet hieman eri mieltä asiasta. Minkäs sille voi? No, ei aina tässä häiritä. Mutta joo, tosiaan, tää oli kommentoitu tuonne Lego Indiana Jones läpipelujaksoon. Mä tosiaan saatan muuten sitten joskus tehdä myös sillä tavalla, että mä vähän niinku luen kommentteja ristiin eri läpipeluista. Toki jos niinku on joku just siihen läpipeluun liittyvä kommentti, niin sitten mä tietty kyllä luen sen ihan tuota siinä läpipelussa. Mutta joku oli, mä en nyt yhtään muista kuka ja mä en ottanut sitä kommenttia, että mä saatin treasure chart. Jaa, hieno homma. Päästäänkö me nyt ulos täältä? No eikö tää vieläkään aukea tää ovi? Me ollaan avattu tuo chestiä ja räjäytetty tuo. Eiku joo, hei, jos mulla on, nyt mä muuten hoksasin tämän kyykkymenosysteemin. Siis jos mulla on miekka kädessä, ja mä painan ZR, niin se defendaa, mutta jos mä otan miekan pois, ja sitten meen, painan ZR, niin se menee kyykkyyn, no niin joo. Voi hyvänen aika, mä oon nyt jo niin hukassa, mistä mä oon ollut puhumassa tässä, että otetaanpa joku kommentti, ja aletaan sen perusteella sitten rakentaa tätä tuota juttelua, mitä tänne oli laitettu. Niin tosiaan, tuosta mä oon viime Zelda-videossa selvästi puhunut siitä tai kysynyt teiltä siitä, että mihin aikaan olisi hyvä tulla videoita, niin siihen oli tullut ehdotuksia. Ja tosiaan joo, tuosta videoiden julkaisuajasta, niistä voikin olla ihan hyvä ehkä mainita jotain, koska ne on vähän sen muuttunut. Mulla oli alun perin ideana, että mä aina julkaisen kello 4 videona, mutta nyt on kyllä niinku viime aikoina käynyt sillä tavalla, että siinä ei ole ollut enää mitään sääntöä tai logiikkaa, että milloin mä julkaisen videon. Että siis yleensä, jos mulla on fiilis, että hei, mä haluan nyt nauhoittaa videon, niin mä myös nauhoitan sen.
Hetkinen, nyt mun pitää ottaa tuo kilpi käteen noin, niin mä voin defendaa. Mutta joo, siis video mä nauhoitan toki aina silloin, milloin mä itse haluan, mutta nykyään mä myös kyllä julkaisen sen just silloin, kun mä haluan, että en välttämättä osaa enää sanoa edes mitään säännöllisiä videotuloaikoja. Ja nyt mä ihan niinku suosilla pudotan tämän epekottimen eka, ennen kuin aletaan mennä eteenpäin. Hei, tuollahan olisi ollut tikapuut, no voi hyvänä aika, täältä me päästään varmaan ylös. Kun mä jo mietinkin, että pakkohan mun nyt on jotain kautta kun päästä ylös, mutta joo, täältä. Tosiaan, noista videojulkaisuajoista vielä, että mä nyt kuitenkin pyrin siihen, että niinku siis 12 jälkeen päivällä mä kuitenkin aina julkaisen video, että mä en oo semmonen ihminen, joka, koska siis mä, aina kun mä editoin videon, tai ekaksikin mä nauhoitan videon, mä editoin sen saman tien ja mä haluan myös julkaista sen samana päivänä, niin tuota, mä en oo semmonen ihminen, joka tuota, välittäis hirveästi julkaista videoita joskus niinku, joskus aamu 10, vaikka kun mä tiedän, että kukaan olisi silloin edes vielä hereillä. Tehdäänpä lyönti tuosta, niin mä ehkä, okei, nyt mä sain taas noita merisiiliä kimppuuni, ei anneta niiden häiritä. Ei kun on, niin tuli sieltä yksi merisiili pois. Mä en tiedä, tekeekö nuo mitään, mutta ne eivät näytä niin mukavilta. Ja mulla on muuten vähän semmonen fiilis, että mä saatan olla käynyt tässä paikassa jo aiemmin. Mutta toisaalta siitä on taas niin pitkä aika, kun mä oon nauhoittanut tätä läpipeluuta, että on paljon mahdollistakin, mä oon vaan unohtanut kaiken. Mitenhän tästä olisi tarkoitus päästä? Vai onko mä sitten vaan väärässä paikassa, koska tuo äskeinen ovi ei ainakaan johtanut mihinkään. Siellähän ei ollut muuta kuin tuo treasure chart. Ja mä en voi varmaan grappling hookkaakaan mihinkään, ja nyt mä käytin jo väärää nappia. Sinä oot grappling hookki. Onko täällä mitään kohtaa, johon mä voisin heipata itseni? Ei ole. No lähdetäänpä sitten tutkimaan toista huonetta. Mutta joo, itse asiassa yksi asia, josta mä voisin vielä tähän videoon puhua, ennen kuin menee aivan liian sekavaksi. Ei sillä, että se on mennyt jo. Miksi tuossa on muuten tuommoinen tuuliviiri? Mitä tapahtuu, jos mä lyön tuulta sinuun? Se ampuu mua niinku ylöspäin. Jees, jees, selvä homma. Mäpä itse asiassa muuten, mä näen pelistä ton kartan. Niin missähän mä en ois käynyt? Mä oon nyt niinku B1-huoneessa. Ja siis jos mä menen tänne, niin täällä siis, okei, mäpä itse mä vielä kattelen, koska tän mapin mukaan täällä olisi jotain paikkoja, joita meidän en oo vielä tutkinut läpi. Mä oon oikeasti vähän se hukassa täällä Forbidden Woodsissa, mutta mä kyllä kävin tuolla, niin mä katsoin tehdä sillä tavalla, että ammutaan tuulta ja lähdetään tuonne ylöspäin. Mä lähden vielä katsomaan, jos mä olisin missannut vahingossa jotain. No ei sillä, että mä en kyllä varmaan pääse enää tuon päällekään, koska mitenkäs sinun hypätään, no niin noin, mun piti käyttää vaan tätä lentulehtistä, niin mikä lähdetäänpä tänne päin kattelemaan. Koska jos mä kattelen, niin kyllä mulla on täälläkin vielä paikkoja, joissa mä en oo käynyt. Esimerkiksi tuollahan on jotain. Sinne varmaan tarvii tätä bumerangia, niin kuin näin ikään. Lähdetäänpä sitten tuonne oveen. Tosiaan, semmonen, josta mun piti tässä videossa vielä puhua, ja josta mie... Apua. No, täällä mä selvästi en oo käynyt, koska... Onkohan täällä sitten näitä ilkeitä köynnöksiä? Minä en pitänyt näistä viime kerralla kovin paljon, enkä näistä hämähäkeistä, voi hyvänä aika. Ai niin, nyt tää lukitussydeemi taas saa ehkä lyötyäkin jotakuta. Menepä sinä ekana pois ja sen jälkeen. Siis se mikä tämän lukitussysteemin ainoa huono puoli on mun mielestä, on se, että tää kyllä lukittaa välillä aivan väärään kohteeseen. Niinku just tuossakin mä olin lyömässä mun edessä olevaa vastusta ja sitten se lukitti sen taakse. No niin, sinne tuli meille etsesti, jota me ei olla vielä saatu. Mutta niin, jos mä nyt saisin sanoa mun asian, ennen kuin taas tulee joku yllättävä keskeytys, niin mullahan tosiaan oli synttärit tuossa viime kuun 25. päivä. Mun piti hommaa itselleni Pleikka 1, ja se oli itse asiassa jo tilattu mulle Saksan Amazonista. Mut sitten kävi semmonen homma, että tuo... Mikä tää nyt on? Postnordiota kautta sen piti tulla, niin se sekoili sen tilauksen kanssa, eikä vissiin tullutkaan koskaan perille asti se paketti. Joten se ei ollut kovin kiva asia. Ja tuolla taitaa olla bossi, mutta mä väitäisin, että me tarvitaan boskia sitä varten, ja mullahan ei vielä ole sitä. Ei ole. Ja se ei todennäköisesti tässäkään huoneessa ole. Mutta ihan vain, jotta voidaan olla asiasta varmoja, niin mä tuhoan nää kaikki tuota... Mitä nää nyt on? Mä tuhoan nää kaikki laatikot. Ja sitten jos se ei oo täällä, niin mä todennäköisestikin vähän sen skippailen ja lähden etsimään sen boskiin itelleni. Koska, siis mä oon nyt vasta hoksannut alkaa hyödyntämään tuota mappia paljon enemmän. Koska siitähän näkee kaikki niinku testit, joita mä oon missannut. Hei, siinä taisi olla tuommonen, mä en tiedä mikä tuo pekottimen nimi on, mutta mä sain siitä hyvästä varmaankin täydet keltit.
Mutta niin, se Pleikka 1 kanssa tosiaan, se ei koskaan tullut mulle perille, niin mä ajattelin, että mä käyn sen tuolta Rovaniemen pelimiehestä ostamassa, jos siellä vaan vaikka ois semmonen. Niin tuota, jos te olette pelanneet Pleikka 1 tai tiedätte siitä enemmän, niin kertokaa mulle jotain hyviä Pleikka 1 pelejä, joita mun pitäisi ostaa, ja joista voisi mahdollisesti myös tehdä läpipelun, koska jos tiedätte, niin niitä on aina kiva kuulla. Koska, kuten mä tosiaan sanoin, niin mulle ei ole Pleikka 1 niin tuttu vekotin itelleni. Mutta joo, tuota hei, se buski ei ollut täällä, joten mä tein sillä tavalla, että mä lähdin vähän sen, mä skippailen tässä nyt totta kai vähän tätä jaksoa, ja mä lähdin itse etsimään sen buskiin, joten nähdään sitten, kun mä löydän jotain. Okei, tuota, jonkun aikaa mun piti tässä etsiä, mutta nyt mä itse asiassa kekkasin. Me oltiin täällä paikassa jo aiemmin, ja mä siis tulin ihan vahingossa kokeilleeksi, mä siis nyt reloadasin tämän alueen tuossa äsken, mutta kun mä lyön tällä lehdellä tuonne päin, niin tää vekotinhan liikkuu, ja me siihen yhteen väliin onnistuttiin jo hukkumaan tuonne, niin mä luulisin, että se meidän niinku oikea menosuunta onkin sitten täällä päin. Ja mä oon oikeasti ollut koko ajan sitten vaan väärässä paikkaa, mutta joo, tällaista sattuu välillä. Tän sitä saa, kun ei oo niin hyvä tässä Zeldassa. Toki niinku tän olisi varmaan kuka tahansa voinut tajuta, että totta kai kun täällä, tai siis kun tänne pääsee, niin kyllähän tänne sitten jotain kautta on pakkokin päästä. Mutta joo, tuota itse asiassa tässä välissä tää on hyvä, kun teillähän tää on siis vaan yksi yksittäinen video. Mutta meikäläisellä itse asiassa tässä on kerennyt vaihtua jo päivä välissä, koska mä siis eilen nauhoitin sen niinku ekan osan tätä jaksoa ja nyt sitten toka osan. Mutta mä kuitenkin pyrin tietty siihen, että tää on yksi video. En mä tätä, en julkaise tälle niinku videon osia eri päivinä, mutta joo tosiaan. Nyt päästään sitten katsomaan, että löytyisikö se boski täältä. Ja mä tosiaan luulisin, että se taitaakin olla tuolla, kun kattelee. Tuolla on tuollainen isompi arkku, ja hetkinen, täällä on, mä väitän, että noita pystyy heittämään boomerangilla. Katsotaan, olisinko mä nyt niin fiksu suoraan, että mä pystyn tuota, tai keksin suoraan, mitä mun pitää tehdä. Eli otetaan boomerangi käteen, ja sen jälkeen aletaan sitten heittelemään sitä. Mä oon aina vihannut täällä Wii U Gamepadillä tähtäämistä, joten mä käytän tätä mun tattia, jos mä sillä onnistuisin. Tuonne pitää vielä, oliko siinä jokainen kohde, jota pitää tähän, nyt sitten käännytään vielä oikeaan suuntaan ja heitetään. Katsotaan lente, aha. Joo, mun täytyy olla vissiinkin niinku tuossa kohdalla, että se ei törmää tuohon puuhun se bumerangi. Joo, tätä sattuu. Mutta tosiaan, tää on nyt hyvä, kun tässä tosiaan on pari päivää väliä. Mä sitä Pleikka 1:stä puhuin, mä en eilen sitä kerennyt käydä tuota ostamassa, mutta mä nyt sen käyn tosiaan hommaamassa sen Pleikka 1 itselleni jossain, kun mä kyllä odotan kovasti, koska se on yksi semmoista, se on yksi niinku niitä konsoleita, joita mä oon tosi pitkään halunnut, mutta en oo koskaan tullut niinku itselleni hommanneeksi. Ja tosiaan siis niinku retrokonsolit itsestäänkin on ollut aina ihania, että mähän siis on ollut valtava niinku retropelien ystävä ihan pienestä asti. Siitä lähtien, kun mä oon saanut Super Mario Worldin käsiin, joka on mun mielestä yksi niinku kaikkien aikojen parhaita pelejä ylipäätänsäkin, jota mä oon pelannut, niin mä muistin, kun mä ostin sen Wii U Virtual Consolesta, sain ihan ensimmäistä kertaa ikinä tuolla sen niinku, mikä tää nyt on. Mä sain ihan ensimmäistä kertaa ikinä tuon, nyt mä oon muuten jumissa. Toivottavasti nuo ei tuu tänne nuo vartijat, koska jos ei tule, niin mä viskelen niitä boomerangilla täältä käsin. Mutta niin, siis ihan ekan kerran, kun mä sain tuota semmosen 50 lahjakortin Nintendo eShopiin, niin ensimmäinen asia, jonka mä sieltä oon ostanut, niin on tuo Super Mario World. Ja ei vitsi, mä olin hypeissä, niin mä muistan, kun mä sain sen. Mä pelasin sitä ihan hitsin paljon silloin, ja se on kyllä vieläkin hyvä peli. Ja mä muistan silloin, kun mä olin ostamassa sen pelin, niin mulla oli jostain jäänyt semmonen niinku mielikuva, että tuota, se Game Boy Advancein versio olisi se ihan alkuperäinen tuota versio Super Mario Worldista, mutta sehän on siis tietty Super Nintendolle tullut alun perin. Jos olette pelanneet, niin tiedättekin sen varmaan hyvin, mutta mä en silloin tiennyt, niin mä olin hommaamassa alun perin se Game Boy Advancein version, mikä ei varmaan sinänsä olisi ollut kauhean erilainen, mutta silti se oli oikein huvittavaa, kun mä en tiennyt sitä. Nyt jälkikäteen naurattaa vähän, kun kyllä minun nyt tällaiset pitäisi Nintendo-pelien ystävänä tietää. Jokohan tuo kunnon niin hyvä, sain kaadettua nuo molemmat. Siis, ai vitsi, mä säikähin, että mä olisin ollut enemmän ongelmissa noiden kahden vastustajan kanssa. Mutta joo, me saatiin täältä paljon tavaraa, jolla me ei tehdä käytännössä mitään. Ja nyt sitten tuota, nyt mä tein sillä tavalla, että koska me ollaan käyty jo kertaalleen siellä bossin luona, paitsi että hei, me ei päästä tuosta. Oliko tuolla ylhäällä sitten joku reitti pois? Pitääkö mun vielä heittää boomerang? Ah, okei, tuossa on oksa. Voisinkohan mä kräplää siihen? Ei boomerangilla, kun heitetään tuolla grappling hookilla. Missä se oli? ZR:ssä noin. Joo, kyllä siihen mun pitäisi varmaan pystyäkin takertumaan. Eli mä tosiaan tein sillä tavalla, että mä nyt vielä katsotaan, mitä kautta täältä huoneesta pääsee ulos, mutta nyt mä sitten lähden, jos mä pääsen, joo okei, mä pääsen tästä, niin mä lähden nyt juoksemaan suoraan sinne bossille, ja BRB ollaan kohta bossilla.
No niin, nyt ollaan täällä bossin luona, ja jos tosiaan viime kerrasta muistatte, niin näitä ei pahemmin kannattanutkaan availla. Toki mulla puuttuu puolisydäntä, mutta mä luulisin, että mä pääsen tämän bossin läpi. Mulla ei toki ole vaan mitään aavistusta niin kuin yleensäkään, että mikä ihme tämä bossi tulee olemaan, mutta lähdetään ottamaan siitä selvää. Ai niin, oliko täällä muuten se meidän yksi yksinäinen korokki? Joo, tuolla on tuo korokki, hei, joka me tultiin pelastamaan tänne. Pääsinkö mä taas lukemaan englantia ihanasti? Okei, ikävää, tuossa on Vira ja Kaspi. Se söi ton korokin. Ihana Vira ja Kaspi. Kuole. Nyt mä... Okei, mun ei olisi ehkä pitänyt sanoa. Tuo ei näytä kivalta. Hehe, tai ihan niinku toi mun sanominen olisi mitenkään asiaan vaikuttanut. Mutta joo, me mennään kyllä mätkimään pataan tuota. Oi ei. Tää ei näytä yhtään kivalta bossilta. Ei sillä, että mä en yleensäkään ollut tässä pelissä noiden bossien mikään ylin ystävä. Mutta tää näyttää kyllä vielä niinku normaaliakin pahemmalta. Mä luulisin, että tässä pitää tehdä siis sillä tavalla, että me katsotaan nuo köynnökset ja sen jälkeen me päästään tekemään siihen jotain kautta damakea. Mä en tiedä yhtään, mistä mulla olisi paras kohta viskata tuota bossia ja että voiko tuo regeneroida noita köynnöksiänsä. Mä väittäisin, että voi, niin ehkä mä vaan juoksen ympäri. Siis se on hankalaa, että koska mä käytän tätä Wii U Gamepadin tätä motion control -tähtäystä, mutta mä en oikeasti yhtään osaa käyttää tätä, niin se voi tulla lievästi ongelmaksi. Ja sitten jos mä yritän käyttää tuota tattia siinä samalla, niin käy just näin, että tää ei käynyt yhtään mihinkään tää vekotin. Tää on oikeasti siis, Wii U on hieno, kun okei, mä sain tehtyä siis sen verran, mä nyt varmaan käydään vaan mästimässä tuota vähän sen pataan. Okei, se söi mut. Toivottavasti mä en kuole tuosta suoraan. Missähän täällä on eläimiä, koska mä tarvitsen muutaman sellaisen. Olisiko niitä piilotettu jonnekin tänne okei, siinä on elämä, hyvä. Okei, ja nyt tää tehdään varmaan vaan 3 kertaa. Jos tää bossi olikin näin simppeli, niin mulla ei oo mitään hätää, kunhan mä vaan sakeli osasin tähtää tällä Wii U Gamepadillä. Tää on ihan kauhea tää Gamepadillä tähtääminen oikeasti. Tai siis jos tätä osais vähän paremmin käyttää, eikä mä istuisi niin hankalassa asennossa ja yrittäis selostaa samalla. Siis mulla on oikeasti sääli, että mulla ei oo tässä videossa ollut kameraa mukana. Teidän pitäisi nähdä, missä asennossa mä yritän käyttää tätä mun Wii U Gamepadia. Missä se sen... Okei, joo, nyt mä hoksasin, mä pidin sitä vähän väärin äsken, nyt mä pidän sitä ainakin väärin. Vielä. Tuossa on yksi köynnös. Mä en tiedä, onko noi köynnöksiä vai mitä nuo on saakeli. Mun pitää pitää tätä niinku Wii U:hun nähden suorassa tietysti, että tää toimii. Sen jälkeen lisää damakea. Mä toivon, että noita eläimiä on tuolla lisää. Vielä damakea, okei. En ihan kerännyt saada sitä hengiltä. Mä luulin, että mun pitää 3 kertaa niinku käydä lyömässä sitä, niin se kuolee sen jälkeen. Olisiko täällä lisää sydämiä, please? Lisää. Hyvä. 2 sydäntä, hyvä. Näillä me päästään tää läpi asti. Ei ongelmaa. Ellei se nyt ihan hirveästi vaikeudu tää bossi. Mitä se toi? Voi että! Miten tää onkin näin vaikea tällä gamepadilla? Ei, Link! Käänny ympäri. Ja nyt gamepadi suorassa. Ja tähtää. Hyvä. Ei ongelmaa. Uudestaan sama homma. Tähtää. Noin. Mä en tosiaan yhtään tiedä. Tää ei välttämättä ole mitään maailman kiinnostavinta selitystä kuunnella tää, kun meikäläinen yrittää sen ottaa sitä, mitä mä teen damakea tuohon bossiin. Mutta uskokaa, tämä on vaikeampaa, miltä voisi mahdollisesti näyttää. Ja nyt mä otan miekan esiin ja missä se on se saakeli. Mä toivon, että mä saan tuon hengiltä nyt kuule, kun jes hyvä, sain siihen velkankin iskun. Ei ollut vaikea bossi. Oisin olettanut paljon pahemmaksi se ulkonaan perusteella, mutta mitähän muuten sen korokin vaan käy? Eihän se vaan syönyt sitä korokkia niin kuin lopullisesti. Hei, hard containeri, ihanaa, me saadaan lisää elämiä. Toimii aina. Ja Link vaan pomppii tän tuhoutuman kasvin päällä. Ei ehkä maailman paras idea, mutta ei anneta sen häiritä. Oi voi. Täytyy sanoa, että tää oli oikeasti mukava bossi. Tää on paljon parempi kuin se Waluu. Mä en pitänyt yhtään siitä, kun mä aluksi mennään edes hoksaan, miten se Waluu toimii, mutta joo. Swordsman, are you the one who rescued me? Kyllä, minä olen se. You have my thanks. No voi, kiitos. When all went dark around me, I thought my time on Earth was over. Tää on muuten hirveän tämmöinen surullinen. But why are you here, Swordsman? What? The great Deku Tree sent you. Okay, joo. Nyt tää vaan selittää, että näillä on se joku seremonia ja hän on ongelmissa, kun hän ei ole siellä, mutta joo, eiköhän me häivytä täältä itse. Mä luulisin, että hei, pikkukorokki, sä et ole ongelmissa. Me lähdetään pois täältä ja nyt lähdetään katsomaan, että saadaanko se seremonia järjestettyä. Mä luulisin, että se kyllä saadaan, ei mitään hätää. Ai vitsi siis, Wind Waker on kyllä niinku, mitä pidemmälle mä oon tätä peliä pelannut, niin sitä enemmän mä oon vaan tykästynyt tähän. Siis tää on ihan upea peli kaikin puolin. Mä tykkään niinku Wind Wakerista ihan mielettömän paljon. Ai vitsi, hei täällä on Great Deku Tree. Oh ma... Mikä? Makar, you have returned safely. I'm sorry, Great Deku Tree. I know you warned us many times, but still I didn't listen. Oh, nyt tästä tulee tämmönen nyyhkytarina. Do not worry, Makar, you are safe now. Just be more careful from now on. Blah, blah, blah.
Te olette varmaan hoksanneetkin jo tähän mennessä, että toi tekstin luku ei ole mikään meikäläisen vahvuus, joten eiköhän me... Hei, me saatiin tää Helmi, jota me tultiin hakemaan. No niin, loistavaa. Tää taaskin sanoa, että tässä on Helmi niin kuin mä sulle lupailin, mutta joo. Me saatiin Faruris Pearl. Eiköhän me nyt tehdä sillä tavalla, että skippaillaan tästä vaan kaikki ylimääräiset tekstit. Katsotaan, kun korokit laulaa. Mä luulisin, että nää on ihan musiikillisesti lahjakkaita, koska tässä pelissä kaikki osaa laulaa, mikä ärsyttää. Mä nimittäin itse en osaa ja se on ikävä homma. Mutta joo. Ah, siis millä nää soittaa? Jollain lehdellä ja... kepillä? Eikö siinä? Tää linkin ilme on taas vertaansa vailla. Toki niin olisin minäkin, jos joku lehet rupeas mulle laulamaan, ei siinä. Oi vitsi. Tulee kyllä hyvä fiilis, kun me saatiin pelastettua tää yksi korokki täältä. Mulla meinaa tulla vielä hirveä hikkakin, mutta joo. Mitä ihmettä ne soitti tuolta esiin? Jotain... Ainakin osaa lentääkin ne koroket. Okei. Ne vaan hakee... Okei, mä en tiedä mitä nää tekee. Great Deku Tree, this year you have once again produced some splendid seeds. Ah, onko nää pikkukorokkeja? Oi ihanaa. Täällä on pikkukorokkeja, loistavaa. See you all next year, kyllä. Ja meitäkin kiiteltiin, ai vitsi. Tuntuu ihan siltä niinku tää peli loppuisi tähän, mutta ei sentään, me ollaan vasta seikkailun alkupuolella luulisin. Wind Waker ei kuitenkaan ole mikään ihan maailman lyhyin videopeli loppujen lopuksi. Sitten katsotaan, että onko tuolla Deku Treellä meille vielä jotain sanottavaa. Mistähän mä pystyisin puhumaan sille? Eiku hei, tuossa pystyin puhumaan sille. Mitäs Deku Tree sanois meille nyt? Every year after Koroks perform this ceremony, they fly off to distant islands on the sea and plant my seeds in the hopes that new forests will grow. Ah, nää on niinku puiden siemeniä, joo joo. Forests hold great power. They can change one tiny island into a much larger land. Joo, kyllä. Läpläpäti plää sinun lare. Already your fate is tied to the fate of this world. You must proceed. Joo, kyllä. Meidän täytyy jatkaa matkaamme ja näin ikään. Hei. Mä luulisin, että nyt kun me saatiin tää Forbidden Woods tai tää Deku Tree Forest, mikä tän paikan nimi oli kallin läpi, niin me voitaisiin lopetella tää jakso tähän. Ensi jakso oletetaan siitä, että me seilaillaan muualle täältä paikasta ja lähdetään jatkamaan meidän seikkailua. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka mie olin Lauri. Kiitos, että katsoitte tän videon. Me nähdään tulevien videoiden striimien parissa. Ja niihin saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!